No niin, moikka vaan taas kaikki YouTuben katselijat ja tervetuloa seuraamaan Dieettiprojektivideosarjan kolmatta, eli viimeistä osaa. Tosiaan ensimmäisessä osassa kerroin teille, millainen on mun mielestä fiksua lähteä kehonrakennuksen näkökulmasta dieettaamaan kehityskaudella sekä mitä mä hain tältä mun omalta dieettiprojektiltani. Toisessa videossa mä paljastin teille sitten, miten mä tarkemmin toteutin tätä mun dieettiä ja nostin myös esille 10 tämmöistä itse hyväksi havaitsemaani avainta onnistuneen dieetin toteuttamiseen. Nyt tässä kolmannessa videossa mä haluaisin kertoa teille, miten mä oon lähtenyt toteuttamaan uutta kehityskautta tämän mun dieetin jälkeen. Ja lisäksi mä haluaisin myös pohtia, mikä tässä dietissä meni erityisesti hyvin ja mitä mä mahdollisesti olisin voinut tehdä toisin. Ei muuta kuin tervetuloa seuraamaan viimeistä dieettivideota. Mä aloitin tosiaan tämän dieetin viime vuoden Lahden Fitness Expo-messujen jälkeisenä maanantaina 10. lokakuuta. Ja dieetti kesti sen noin 21 viikkoa ja päättyi sunnuntaina 5. maaliskuuta. Mä en tosiaan asettanut mitään deadlinea tai viikkorajoitetta tälle dietille, vaan päätin, että mä etenen ihan kunnon ja fiiliksen mukaan vaan. Sitten jossain tuolla pari viikkoa ennen dieetin päätöstä alkoi tulla sellainen fiilis, että nyt askel painaa pikkasen liikaa ja kunto alkaa olla aika kireä välidietiksi ja muutenkin alkoi tulla sellainen fiilis, että nyt olisi oikeasti aika alkaa tahkomaan sitä lihasta taas kroppaan lisää. Ja niin mä sitten löin semmoisen tavoitteen, että pari viikkoa tästä eteenpäin ja sitten tää dieetti saa olla tässä. Dieetin päätöstä tosiaan juhlistettiin perinteisesti mättäpäivän merkeissä mun treenikaverin ja yhden ystäväpariskunnan kanssa. Mä olin tosiaan jo pidemmän aikaa dietillä miettinyt, että mitä mä sitten syön, kun dieetti päättyy. Ja se mitä syötiin oli sitten muun muassa susheja sushi-buffetissa intialaisessa ja sitten käytiin leffassa irtokarkkien kera ja kävin myös hakemassa kaupasta berliinimunkkia ja muuta tällaista hyvää. Ja tosiaan varsinkin noista susheista mä olin erityisesti haaveillut koko ton dieetin ajan. Ja voi vitsit sitä onnen määrää, kun pääsi tonne Kampin Konichiwan sushi-buffettiin syömään laadukkaita susheja niin paljon kuin napa vetää. Tää kuva varmaan puhuu puolestaan. Ja sitten tosiaan sinne intialaiseen mentiin loppuillasta ja siellä tuli sit vatsan rajat lopulta vastaan. Se on hyvin hämmentävää, kun toi kylläisyyshormoni häiriintyy noissa alhaisissa rasvoissa oltaessa. Elikkä sä et tuu kylläiseksi mistään syömisestä, mutta sitten toi vatsa kyllä ilmoittaa jossain vaiheessa, milloin se on täynnä. Ja se tuli tuolla intialaisessa tää raja vastaan. Se oli oikeastaan sen aterian jälkeen, kun mä join vettä, niin yhtäkkiä tunsin semmoisen viiltävän kivun mahassa. Sen jälkeen alkoi semmoinen ihan jäätävä huono olo. Niin päätin sitten siinä vaiheessa, että ehkä nyt on oikea aika sitten tää syöminen lopettaa siltä päivältä. Ja tosiaan käytiin myös siinä päivän aikana tuolla Meijers Gymillä tekemässä porukalla jalkatreenit. Ja treenin loppuun otettiin sitten musta tommosia dieetin päätöskuvia. Ja ihan kaveri vaan niitä musta räpsi. Ja toi oli varmaan ensimmäinen kerta, kun musta otetaan tommosia lavastettuja treenikuvia ja muita. Ja ihan hyviä otoksia sieltä matkaan tarttui. Ja muun muassa Iltalehteenkin päätynyt hauiskääntökuva on näistä kuvaussessioista. Heti ton mättöpäivän jälkeisenä päivänä mä aloitin sitten tiukan reverse-dieetin noudattamisen. Eli tässä reverse-dietissä on ajatuksena se, että lähdetään maltilla nostamaan kaloreita ja leikkaamaan kulutuksesta pois dieetin jälkeen. Pointtina on tosiaan se, että kun dieetin lopussa se aineenvaihdunta on todennäköisesti hidastunut ja hormonitoiminta häiriintynyt, niin ei lähdetä syömään mielinmäärin kaloreita, mistä on seurauksena se, että ollaan hurja määrä plussalla, mistä on taas seurauksena ankara lihominen. Mä itse toimin sillä tavalla, että tuon dieetin jälkeen mä tein alkuun semmosen noin 300 kalorin noston ja vähensin hiiteistä minuutteja pois. Sitten parin viikon päästä tästä mä tein 200 kalorin noston, otin lisää kulutuksesta pois, sitten taisi olla 100 ja taas 100. Eli tämmöisiä suht isoja kalorinostoja, mutta kuitenkin tälleen kontrolloidusti. Ja sitten kun mun kroppa alkoi tuntua normaalilta, eli tuli sellainen fiilis, että se mun kroppa on normaalissa tilassa, niin mä hillitsin tätä kaloreiden nostoa ja kulutuksien leikkaamisia. Eli mä näen fiksuksi sen, että suht rajuilla askeleilla, mutta kuitenkin kontrolloidusti palautetaan se kroppa nopeasti dieetin jälkeen normaaliin tilaan
Ja sitten kun tuntuu siltä, että kroppa on normaalissa tilassa, niin lopetetaan tämä aggressiivinen kalorien nosto ja kulutuksien leikkaaminen ja aletaan olla maltilla plussalla. Ja nyt mä oon tosiaan ollut 9 viikkoa suurin piirtein tällä reverse-dietillä. Ja tässä ajassa mä oon ottanut vajaa 3 kiloa lisää painoa ja mun kunto on pysynyt edelleen aika tiukkana, kuten näistä muutamista kuvista saatatte huomata. Ja kuten tuossa edellä mainitsin, niin sitten kun mun kroppa alkoi tuntua ton dietin jälkeen normaalilta, niin mä hillitsin kaloreiden aggressiivista nostoa ja kulutuksien leikkaamisia. Mä edelleen kyllä nostan kaloreita, mutta mä en näe enää mitään syytä tehdä tässä näin rajuja askeleita, kun mun kroppa tosiaan toimii normaalisti. Eli mä haluan olla maltillisesti plussalla. Ja miksi mun kroppa toimii näissä rasvoissa normaalisti, niin todennäköisesti johtuu siitä mun alhaisesta luonnollisesta rasvaprosenttialueesta, joka mainittiin tuossa dieettiprojektivideosarjan ekassa osassa. Eli joku toinen ihminen saattaisi joutua nostamaan huomattavasti isomman määrän painoa dieetin jälkeen nopeasti niin, että se kroppa toimisi normaalisti. Eli missään nimessä ei pidä pitää siitä dieettikunnosta ehdoin tahdoin kiinni. Eli tätä haluan vielä teille korostaa. Eli reverse-dieetti on mun mielestä edennyt oikein hyvin, en keksi mitään valittamista. Eli kunto on pysynyt siistinä, kroppa toimii normaalisti. Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin kasvamista. On kyllä oikeasti niin fiiliksissä, että pääsee taas tahkomaan lisää lihaa tähän kroppaan. Kyllä tästä vielä hyvä tulee. Ja sitten vielä tulee vähän dieetin analysointia näin viimeisen dieettivideon päätteeksi. Eli mä oon tosi tyytyväinen tähän mun dieettiprojektiin ja pidän tätä aika kiitettävänä suorituksena. Pääsin tosiaan ihan omin avuin haluamani lopputulokseen ja ehkä vielä jopa vähän parempaan kuntoon mitä odotin ja ihan hyvässä ajassa. Ja ennen kaikkea mun kroppa toimi normaalisti sinne dieetin loppuun asti ja on palautunut myös aika hyvin tuosta dietistä. Ja lisäksi pidän myös tärkeänä sitä, että mun lihasmassa tuntui säilyvän tosi hyvin tuolla dietillä. Ja tosiaan tuohon kropan hyvään toimintaan oli varmasti syynä ainakin nuo korkeat lähtökalorit, järkevä dieetin etenemisvauhti ja hyvä kulutusmäärä ton salitreenin oheen. Eli just toi korkea kulutus ja nuo korkeat lähtökalorit mahdollisti sen, että mä pystyn olla samaan aikaan ihan sinne dieetin loppuun asti miinuksella ja kuitenkin syödä paljon. Ja uskon, että tää oli tärkeää sen kropan hyvän toiminnan kannalta. Ja lisäksi kun sitä dieettiä edistettiin aika maltilla, niin silloin siinä on pienempi riski just hormonitoiminnan häiriöihin ja aineenvaihdunnan hidastumiseen, mikä on haitaksi sen kropan toiminnalle. Eli kun edetään maltilla, niin se kroppa todennäköisesti laittaa vähemmän vastaan sille dietille. Tällä maltillisella etenemisvauhdilla sekä näillä korkeilla kaloreilla oli varmasti vaikutus siihen, että mun lihakset säilyi niin hyvin tällä dietillä. Lisäksi mä uskon, että tähän vaikutti myös positiivisesti toi dieetin pituus, eli se mun offikunto ennen dietille lähtöä oli kuitenkin suht lähellä tätä mun dieetin loppukuntoa. Eli dietillä tosiaan pudotettiin se reilu 10 painoa pois, mikä ei ollut kuitenkaan ihan semmoinen HC-määrä. Lisäksi tuohon lihaksien säilymiseen varmasti vaikutti myös tuo kova salitreeni, eli koko dieetti sinne ihan loppuun asti treenattiin tosi kovaa. Ja ruokavaliolla oli myös varmasti positiivinen vaikutus. Esimerkiksi mulla oli proteiinia riittävästi ravinnossa aina ja hiilarit oli taktisesti ajoitettu oikeisiin paikkoihin, kuten sinne treenin yhteyteen, mistä sain potkua treenata kovaa. Lisäksi mä käytin tosiaan noita lisäravinteita, jotka varmasti ehkäisee kataboliaa, kuten esimerkiksi noita aminohappoja aterioiden välissä siellä dieetin loppuvaiheessa ja ennen aamuaerobisia ja ennen salitreeniä, treenin aikana ja treenin jälkeen. Lisäksi mä käytin myös sitä intrahiilaria, mistä sain just virtaa siihen treenaamiseen. Ja vaikka yleisesti sanotaan, että palautumiskyky olisi heikompaa dietillä, niin mulla tämä palautuminen oli hyvää dietin läpi, kuten siinä toisessa diettivideossa mainitsin. Ja vaikka mun kehonhuolto oli aika huonoa dietillä, niin mä kävin kuitenkin sitten hieronnassa parin viikon välein, mistä koen olleen tosi paljon apua tässä palautumisessa. Lisäksi mä tein noi treenit 5-jakoisella ohjelmalla, ja vaikka se ei välttämättä ole se paras tapa treenata, niin ainakin tällä systeemillä palautuu mun mielestä aika hyvin. Eli kun samaa lihasta rasitetaan harvemmin viikon aikana.
Näistä monista onnistuneista asioista huolimatta jotain asioita olisi voinut kuitenkin tehdä ehkä toisin. Vaikka mun kroppa toimikin aika hyvin sinne dieetin loppuun asti ja on palautunut dietistä ja on hyvin, niin silti esimerkiksi mun hormonitoiminta selkeästi häiriintyi tuolla dietillä. Ja nämä hormonitoiminnan häiriöt ilmeni muun muassa etenkin siellä dieetin lopussa ankarina mielialojen vaihteluina. Sitten se edellä mainittu nälänhallintahormoni selkeästi häiriintyi, mikä aiheutti semmoista jatkuvaa nälän tunnetta. Lisäksi mun seksuaaliset halut laski aivan merkittävästi, mikä varmaan johtuu testotasojen laskemisesta. Ja tähän kropan toimintaan olisi voinut ehkä vaikuttaa paremmin niillä hiilaritankkauksilla. Jos siitä toisesta diettivideosta muistatte, niin noilla hiilaritankkauksilla muun muassa boostattiin kropan aineenvaihduntaa ja hormonitoimintaa. Ja mä aloitin tosiaan vasta nämä tankkaukset parin viimeisen kuukauden kohdalla, kun kroppa alkoi näyttää niitä tyhjenemisen merkkejä. Eli mä en niinkään näillä tankkauksilla pyrkinyt vaikuttamaan tähän kropan toimintaan, vaan siihen glykogeenivarastojen täyttämiseen ennemminkin. Eli mä näen, että mä olisin voinut aloittaa nämä tankkaukset jo jonkin verran aikaisemmin. Ja vaikka mä nyt sanon, että mun lihakset on säilynyt hyvin tuolla dietillä, niin varmasti kuitenkin jotain kataboliaa on oikeasti tapahtunut. Ja mä uskon, että jotain asioita olisi voinut tehdä fiksummin, erityisesti ton treenin ja kulutuksen noston osalta. Eli mä tosiaan treenasin sillä 5-jakoisella ohjelmalla, kuten on edellä mainittu, missä kroppaa rasitetaan, tai samaa lihasryhmää rasitetaan kerran viikossa. Toki sitten tulee myös vähän epäsuoraakin rasitusta, mutta kuitenkin samaa lihasryhmää rasitetaan aika harvoin. Ja mä en oikeastaan usko, että tämä on se fiksuin tapa naturaalille treenaajalle lihasmassan ylläpitämiseksi. Mä uskon, että samaa lihasryhmää kannattaisi rasittaa pikkasen useammin. Lisäksi tosiaan mun kulutuksen nosto oli noita intervallitreenejä ja aamuaerobisia, ja mä en usko, että tämä on se kaikkein paras systeemi lihasmassan säilymisen kannalta. Esimerkiksi Utti Hietala, jota mä paljon seuraan, niin suosii dieteillä tuollaista korkeasykkeistä lihastreeniä, kuten salilla tehtävää kiertoharjoittelua, ja puhuu, että tämä olisi paljon enemmän kataboliaa ehkäisevää. Mutta tässä taisi olla kaikki ton dieetin analysoinnin osalta. Näen kyllä edelleenkin, että noita hyviä puolia on paljon enemmän kuin näitä toisin tehtäviä asioita. Lisäksi täytyy vielä nostaa esille, että olen kyllä oikeasti tosi tyytyväinen myös muutenkin tuohon dieettiin kokonaisuudessaan. Se oli tosi antoisa kokemus ja opetti paljon mun kropan toiminnasta sekä opin tietämään, miltä toi dieettaus tuntuu, mistä on varmasti tosi paljon hyötyä, kun lähden joskus kisadietille. Ja ennen kaikkea mä sain ihan mielettömästi uskoa itteeni lisää kehonrakentajana nähdessäni kunnolla mun fysiikkani. Ja lisäksi tuosta dietistä on myös poikinut mulle paljon tosi hyviä asioita. Kiitos kovasti, jos olet jaksanut kaikki nämä diettivideot katsoa, ja laita hei tälle 3:nkin peukut, jos yhtään lämpesit. Ja saa myös laittaa hei ton kanavan tilaukseen. Ja tässä vaiheessa on myös pakko kiittää kaikkia kanavan tilaajia. Teitä on oikeasti jo yli 500, mikä on ihan mielettömän iso määrä mulle. En ole odottanut, että näin nopeasti tulisi näin paljon tilaajia. Kiitos tuhannesti kaikille teille. Ja muistakaa hei seurata myös tuolla Instagramissa ja Snapchatissa. Ei muuta kuin palataan sitten seuraavilla videoilla. Moikka!